Siis Sini, niin kuin kuulette, musiikki on tulossa ja levyä sä teet tällä hetkelläksi. Joo. Kuinka paljon sua jännittää itseäs, kun toi eka biisi oli noin iso? Kyllä totta kai, kyllä se luo tiettyjä paineet, mutta ihan hyvällä tavalla. Mm. Että on ihan hyvä heittää tommonen pikku hitti tohon, niin sitten ainakin... Hyvin pieni, siis todella pieni hitti, pienen porukan, joo, mutta et niin tempo siis pysyy. En mä nyt halua, että kukaan, joka ostaa levy, niin on silleen, että mitä ihmettä tää nyt on, että... Niin. Et niinku, et jos tämä tavallaan... ja 8 pallaa. Niin, nimenomaan. Levikset ekana ja sitten loppu on sellaiset... Viulua. Ville Kalle tietenkin on vierailemassa, koska Levikset-reppe on levyllä mukana, mutta ketä muita? No sieltä voisi ainakin tietää, totta kai Jare oli pakko saada mukaan. Ja ettei se jää kateelliseksi. Niin, nimenomaan, ettei tuu matsia. Sitten sieltä löytyy esimerkiksi Kari Tapiirin kanssa tehtiin just biisi, mistä tuli ihan yksi mun lempparibiisejä levyllä. Siellä on, mulla on ollut hirveän tärkeää saada sinne niinku tyyppejä, ketä mä katson musiikillisesti ylöspäin. Että ne tavallaan inspiroisi mua tekemään vielä parempaa musaa, niin mä koen, että mä oon onnistunut siinä aika hyvin.